Peli kanssa rutistielle ison voiton nousemalla 2 maalin takaa 3-2 voittoon Hakametsässä Ilvestä vastaan. Samalla Tupsukorvien osakkeen kurssi koki ison kolauksen. Ero jumbopaikalta seuraavaan. TPS:ään venyi 12 pisteeseen. Pelikanssin tie pudotuspelijoukkueeksi on yhtä kivinen. Eroa ennen iltaa viivan paremmalle puolelle on 11 pistettä. Mielenkiintoa kaukaloon tuo Jesse Niinimäen debyytti tänään Pelikanspaidassa entistä seuraansa vastaan. Käsikirjoitus noudattaa alussa samaa kaavaa kuin eilen. Ilves murahtaa ensin. Konsta Mäkinen taituroi huonossa tasapainossakin. Kiekko kimpoilee Antti Kangasniemelle, joka ujuttaa sen Jere Myllyniemen selän taakse. Lahdessa ehditään pelata vain minuutti 15, kun 27-vuotiaan tamperelaisen tilastoihin kirjataan kauden 6. maali. Ja Ilves johtaa tämän myötä 1-0. Jesse Niinimäki saa ensimmäisessä erässä loistavan paikan rokottaa konkreettisesti entistä seuraansa rankkarista, kun Arto Tukio joutuu rikkomaan. 27 otteluun tehot 2+9 Ilveksessä tällä kaudella kasannut Niinimäki esittää kuitenkin melko ponnettoman yrityksen. Ja Ville Kolppanen pysäyttää helposti tämän snepin suojuksiinsa. Ilves kuittaa ensimmäisen periodin niminsä lopulta 2-0. Mikael Keränen heittää toimistosta kiekon luukulle. Ja lopulta Tommi Välimaali vauttaa vapaasti Tupsukorvat 2 maalin karkumatkalla ajassa 14-27. 29-vuotiaalle laita hyökkäjälle tästä kauden avausmaali. 2 edelliskaudella Ilves-paidassa verkko on heilunut yhteensä 5 kertaa. Samuli Kivimäki kirjaa tilastoihinsa 2. syötön. Pelikans tulee peliin mukaan, kello näyttää aikaa 28.15. Danny Richmond, Ilkka Pikkarainen sahaavat tontin, josta Tommi Paakkolavaara tinttaa suoraan syötöstä tärkeän 2-1 kavennuksen. Pelikans kiipparille kauden 6. maali ja 20 tehopisteen rajapyykki on tämän myötä rikki. Viime kaudella Paakkolavaara viimeisteli runkosarjassa 11 maalia ja 22 tehopistettä. Eiliseen malliin lahtelaiset tulevat rinnalle kelloja näyttäessä aikaa 34.35. Ilves-puolustus peruuttelee tilaa Vili Sopaselle, joka rokottaa tulisella ranteella taululle 2-2 lukeman. 25-vuotiaalle hyökkäjälle kauden 3. maali ja tähän syöttöpisteet Timo Pärsiselle ja Danny Richmondille. Jenkkipakille jo illan 2. syöttömerkintä ja Ilves-leirissä voidaan miettiä, että näinköhän tässä tänäänkin jälleen käy. Pelikans syöttää tosiaan Ilvekselle samaa lääkettä kuin eilen 3. erässä. Ilves menettää 2 maalin johtonsa, kun Tommi Paakkolavaara pysäyttää illan toisellaan kellotaikaa 42.42. Ilkka Pikkarainen ja Antti Ylönen kuittaavat syöttöpisteet. Tällä maalilla Paakkolavaara nousee myös lahtelaisten suurimmaksi sankariksi, sillä tähän Ilves ei enää pysty vastaamaan. Toisena peräkkäisenä iltana pelikkaan sille kultaakin arvokkaammat 3 pistettä. Ja eiliseen tapaan täysin identtisen käsikirjoituksen mukaisesti lahtelaisille 3-2 voittoon.